Hiipe hei YouTube. Kuten mä sanoin aikaisemmassa videossa, niin, niin tarkoitus oli tehdä tämmönen pieni lyhyt tutoriaali siitä, että kuinka sä saat YouTuben toimimaan ilman mainoksia ja ilman muitakaan häiriötekijöitä, mitä nykyinen YouTube, varsinkin mobiilimaailmassa, tyrkyttää käyttäjälleen, kuten sen, että sä pääset niistä eroon, jos sä maksat sinne. Me tiedettiin, että tää jossain vaiheessa tulee tapahtumaan, että Google alkaa pyytää käyttäjiltä suoraan rahaa YouTuben pyörittämiseen, mikä nyt toisaalta olisi ollut ihan hieno juttu, jos olisi alkanut heti. Heti olisi tullut se vaihtoehto, mutta näinhän ei tullut. Nyt ensiksi niin sanotun ilmaisversion käyttäjää kiusataan ylimääräisillä ja pitkillä mainoksilla, lähinnä samoilla mainoksilla kaiken, esimerkiksi kuinka monta kertaa sä oot nähnyt se helvetin vismainoksen ja sitten oli joku muukin, mitä ne jankuttaa siellä jatkuvasti. Ja vielä enemmän sä oot tässä ongelmassa, tai tämä ongelma koskee sua, jos sä oot esimerkiksi estänyt räätälöidyt mainokset Googlelta, että ne ei voi tehdä sun käyttäytymisen mukaan, verkkokäyttäytymisen mukaan mainoksiin ei voi niin kuin kohdentaa sulle. Niin silloin tämä niin kuin on vielä pahempaa. Okei, no mutta siihen on muukin vaihtoehto tästä päästä eroon kuin vain se, että sä maksat sen joku, oliko se nyt 10 kuussa, YouTube Premium, tämmöisestä, joo. No mutta joka tapauksessa tässä on nyt keino, miten sä saat tavallaan normaalin YouTuben myöskin mobiilimaailmaan takaisin. Eli me voidaan sanoa YouTube-sovellukselle bye-bye, käyttää sitä ehkä, jos haluat joskus kuvata live-videoa, niin se on ehkä niin kuin ainut, mihin sä tarvitset enää sitä koko sovellusta. Mutta joo, lähdetään katsoa, mitä sun pitää tehdä sun mobiililaitteelle, että ongelmista päästään eroon ilman, että se ottaa sulta rahaa tai pyytää tai vaatii tai niin. Katsotaan. No niin, ja mennäänkin heti asiaan. Eli mulla on tässä nyt tänne demoa varten S4 Samsungin vanha huippupuhelin, mikä on vieläkin todella käyttökelpoinen luuri. Niin sitä käytetään nyt tässä demossa ja lähdetään eteenpäin. Avataan ihan ensimmäisenä YouTube-sovellus. Tämä alkuperäinen YouTube-sovellus, mennään omiin asetuksiin. Eli tilin, tai oikeastaan ohjelman asetuksiin. Ja täältä mennään ilmoituksiin. Ja suljetaan suurin osa ilmoituksista. Täällä on näitä avonaisena melko paljon. Eli silloin, kun sä haluat jonkun tiedotteen tai jonkun muun, niin tää ohjelma osaa lähettää sen tähän puhelimeen. Mutta me ei haluta niitä, koska niin se, mitä me meinataan tehdä, niin nämä ilmoitukset tulee toista kautta. Ja me ei oikeastaan haluta käyttää tätä ohjelmaa lähes missään tapauksessa, koska sitä ei oikeastaan tarvita. Tämä näyttää edelleen mainokset, tämä näyttää ilmoituksia siitä, että haluatko tilata jonkun älyttömän premium-palvelun. Tämä näyttää paljon sellaista tietoa sen videon lisäksi, mitä sun ei tarvi oikeastaan, niin kuin, mitä sä et ole tullut katsomaan ja mitä sä et halua nähdä, varsinkin mainokset. Mutta jossain asioissa, joitain asioita ei pysty vielä selaimen kautta näyttämään. Joitakin näitä ilmoituksista, joita on jätetty tähän esimerkiksi niin kuin jaetut videot, se ei sitä pysty vielä näyttämään, koska sitä ei ole implementoitu kuin tähän ohjelmaan vaan. Tosin sitä harvemmin kukaan käyttää sitä tämän ohjelman toimintoa, missä eli siis niin kuin tämän ohjelman sisällä jaetaan muille ihmisille videoita, mikä on jostain syystä, niin kuin, en mä taju, miksi on olemassa. Mutta sitten pitää muistaa, poistaa äänet ja värinät. Tämä kannattaa ottaa pois, koska sä et halua, että tämä ohjelma oikeasti muistuttaa itsestään, koska sä et tätä tule tämän jälkeen hirveästi tarvitsemaan. Okei, no sitten, play-kauppa. Ja mennään hakemaan selain tähän puhelimeen. Et totta kai muitakin selaimia tässä on. Tässä on esimerkiksi itsessään toi Samsungin selain ja sitten on Chromea ja muita, mutta tämä systeemi ei tule toimimaan kuin Firefoxilla. Ja Firefoxia nyt asennetaan, siinä ei pitäisi kauan mennä. Mä itse käytän tästä näin sitä Nightly-versiota, että se on aina niin kuin uusin, mutta tämän demon vuoksi käytetään tätä ihan stabilia normaaliversiota, joka tulee siis, kun sä etsit Firefox. Asennetaan se puhelimeen. Siinä jonkun aikaa menee.
Avataan. Ja nyt niin tämä esittelee tämmöistä Sync-palvelua. Mitä mä suosittelen, että kannattaa ottaa käyttöön? Et jos sä haluat nämä systeemit, mitä mä nyt tässä näytän, haluat nämä esimerkiksi sun muihin mobiililaitteisiin, että puhelimen lisäksi tämä voi laittaa tablettia ja niin päin pois. Ja niin kaikki nämä asetukset, mitä sä nyt teet, niin tallentuu sitten tänne Sync-palveluun ja sä voit sitten vaan ne ladata tuolta Mozilla Sync-palvelusta siihen uuteen tai toiseen laitteeseen, eikä sun tarvitse tehdä tätä koko ruljanssia sitten uudelleen. Noin, mutta me ei nyt oteta sitä käyttöön. Me mennään heti ensimmäisenä kohtaan lisäosat. Aivan, selaimeen saa lisäosia, mikä on hyvinkin harvinaista mobiiliselaimissa. Yleensä ne ei tue lisäosia, mutta Mozilla on tähän Firefoxinsa saanut ne mukaan ja ne toimii vallan mainiosti. Ja tässä kohtaa me mennään nyt sitten hakemaan ihan ensimmäisenä tuommoinen Adblock. Adblock. Näin päin. Niin. Ja otetaan sieltä sellainen. No se ei tule tähän näkyviin. Ihan ensimmäisenä mennään hakemaan uBlock Origin, tämmönen lisäosa, jolla estetään mainokset. Eli tää selain ei näytä enää mainoksia, kun tämä on asennettu. Ja nyt tässä on hyvä tarkkaan olla siinä, että ottaa tämän aidon. Eli tämän pitää olla Raymond Hill on tehnyt tämän. Se lukee tehnyt Raymond Hill. Ja se on koska tästä ohjelmasta on olemassa myöskin niin sanottuja huijausversioita, jotka tekee jotain ihan muuta kuin estää mainoksia. Esimerkiksi saattaa lisätä siihen omat mainokset toisen mainoksen päälle ja näin poispäin. Me ei haluta semmosia. Ja sitten me mennään lisäosat kohtaan. Ja nyt me nähdään, täällä on uBlock asennettu. Painetaan sitä, käydään asetuksista laittamassa muutama juttu päälle. Eli täällä on tämmönen suorituslista. Ja me halutaan muutama lisäsuoratin. Tässä on jo itse asiassa, tämä toimii jo tällaisenäänkin. Tämä on vähän tämmönen, niin kun, että jos haluat tehdä, niin tee tyyppinen juttu. Mutta kannattaa muutama asia lisätä tänne. Se on tämmönen spyware-filtterejä tässä kannattaa laittaa, ettei niin sanotut huijaus sivustot pääset tekemään pahojaan. Näin. Sitten päivitetään listaus. Nyt se päivittää sen. Ja nämäkin asetukset, mitä sä nyt tähän teet, niin on mahdollista tallentaa tuonne Mozilla Sync-palveluun. Eli silloin klikataan vaan päälle tämmöinen ota käyttöön tuki pilvitallennukselle. Ja silloin se tallentaa sinne samaan Sync-palveluun, mihin nämä Mozilla muutkin tai Firefoxin muutkin asetukset menee. Niin ne löytyy sieltä sitten nätisti ja ei tarvitse niinku noita listoja tehdä itse, että jos sä haluat vaikka lisätä sinne omia sivuja, niitä ei tarvitse sitten joka asennuskerralla tehdä uudelleen. Okei, sitten me mennään takaisin, tai itse asiassa me ei mennä nyt lisäosiin, meidän pitää lisäosista kyllä tai asentaa lisäosia, mutta mennään Googleen, koska jostain syystä toi Mozillan lisäosa tai addons tai plugins sivusto, niin sen haku ei ole millään tavalla täydellinen. Se ei osaa listata välttämättä sitä, mitä sä haet. Joten niin meidän täytyy nyt tehdä semmoinen juttu, että kirjoitetaan vaan tähän hakuun yksinkertaisesti. Siis tää nyt listaa mulle Google Haunt. Niin semmonen kuin video background play fix, ja sitten laitetaan siihen vielä Firefox. Näin. Ja nyt se heti listaa Mozillan tai Firefoxin addoni-sivun, mitä me ollaan nyt hakemassa. Eli tämä ohjelma tai tämä lisäosa mahdollistaa nyt sen, että tämä selain osaa jatkaa
YouTube-videon soittamista, vaikka sä poistuisit siitä sivulta, tai siis jätät sen sivun, jos sä vaikka avaat uuden välilehden, tai menet kokonaan pois siitä sellainen ohjelmasta, että sä haluat tehdä jotain muuta puhelimella, niin se video jatkaa soittamista. Ja mikä parasta, se jatkaa myös silloin, kun sä painat tämän näytön kiinni. Eli varsinkin, jos sä haluat kuunnella podcasteja ja muita tommosia niin kuin, puhepainotteisia ohjelmia YouTubesta, niin tämä on aivan täydellinen siihen. Et nyt tämän ansiosta, kun sä menet YouTube-sivulle, kun tää on nyt asennettu tonne, niin kaikki ne toiminnot oikeastaan, mitä sä haluat, mitä YouTube Premium haluaa markkinoida sulle, niin tulee nyt toimintoa. Että pystyt katsomaan videoita ilman mainoksia, ja sä pystyt katsoa sovelluksen ulkopuolella tai kuuntelemaan sovelluksen ulkopuolella niitä videoita, mitä sä haluat sieltä katsella. Näin. Otetaan se tuolta vaikka joku. Otetaan tosta vaikka Wintop 5. Onks mulla äänet tässä näin? Ja nyt me nähdään vähän erilainen soitin. Tämä on Androidin, siis käyttöjärjestelmän soitin. Tämä ei ole YouTuben tarjoama soitin. Ja tää on yksi niistä syistä, miksi sä pystyt tätä esimerkiksi kuuntelemaan taustalla ja muuta. Laitan se päälle taas. Kelataan vähän matkaa. Ja nyt mä painan kotiruutua. Ja näin. Niin kuin kuuluu, siellä se taustalla on. Mä voin tehdä jotain muuta tässä. Avataan tosta vaikka viestisovellus. Ja sitten sä haluat, no. Niin näin sä näet, niin täällä on YouTube, siinä on play-painike jopa sille. Ja sitten jos sä oot soittolistalla, niin sä pystyt jopa painaa next ja previa, että sä pystyt menemään niin kuin vanhoille kuunnelluille tai nähdyille videoille takaisin tästä näin. Ja tää on aika hieno ominaisuus todellakin. Ja tietenkin full screen toimii. Ainut mikä nyt ei toimi periaatteessa tässä on niin kuin, että sä pystyt skippaamaan sen 10 sekuntia, kun sä painat sivuille. Et se on yksi hieno toiminto, mitä sä varmasti jäät jonkun verran kaipaamaan mobiilisovelluksesta, YouTuben mobiilisovelluksesta. Ja sitten tässä on vielä sekin, että jos sä haluat sinne YouTube-sovellukseen, sä haluat katsoa tämän tietyn videon YouTube-sovelluksesta, niin täällä ylhäällä on tämmöinen pieni Android-logo. Sä painat sitä, niin se menee ja avaa tämän YouTubessa. Siinä YouTube-sovelluksessa. Mikä on aika hienoa, ja silloin sä saat kaikki nämä toiminnot käyttöön, mitä sä välttämättä haluat. Mutta sitten niin kuin nähdään, se ei lähde päälle. Mutta täällä on nyt edelleen se vanha, tai niin kuin Firefoxissa oleva versio. Niin sitä sä voit käskyttää täältä. Mikä on aika hienoa. Ja sitten tosiaan suljetaan näyttö, niin soitto jatkuu edelleen. Ja lisäosilla sitten, että ainut mikä nyt ei tässä esitelty tässä videolla, niin on se, että voi tallentaa sen videon tavallaan offline-käyttöön. Niin siellä on lisäosia olemassa, millä sä voit ladata YouTubesta videon. Että se, tällä tavalla sä pääset kaikesta sitä tyrkystä eroon, mitä YouTube tällä hetkellä käyttäjilleen yrittää tunkea. Ja varsinkin se, että näin sä saat ilmaiseksi toimimaan premium-ominaisuudet. Semmonen demo.